Joo, eli tässä on joulukuun 23. päivää ilta menossa ja tänään ollaan ostettu ruokaa ja kaikkea. Äiti varmaan just raahaa joulukuusta alhaalla tai jotain. Ei kun, ai niin, se kun huomannut lähinkään. Ja joo, eli tässä on tää meidän yksi vintti, laitetaan fikkari päälle. Tässä on patja lattialla ja siinä on vaatteita ja mitäs siinä on kitara ja tota. Okei, joo, eli tässä on tää meidän karjankämppä, siinä on emppu, tuossa on keittiö ja sit mä oon tässä eteisessä. Joo, tuossa on meidän vessa, katsotaan sinne. Okei, joo, tässä on tää keittiö tuolla äitin makkarissa, puhuu siellä puhelimessa ja tässä on meidän suihkuhuone. Laitetaan vähän valoa, niin pystytään kuvaa siinä suihku ja Tässä menee keittiö. Siinä meni emppu. Tässä kaappi, jossa meidän kuva, kun me ollaan pieniä. Mitäs on kaapissa? No, rojuahan siellä. Joo. Okei, eli joulukuun 23. päivä. Tässä on Syltyn ja Simpyn huone. Siinä on Syltyn sänky, Syltty on Facebookissa. Simpyn sänky, paljon rojua lattialla. Onko tuolla sängyn alla mitään? Laitetaan Night Visioni päälle. Näkee sinne. Okei, tässä on tää meidän olkkari. Siinä on telkkari. Rimmaus toista pääsee tonne äitin huoneeseen. Ikkuna, taulu Simpystä ja joo, eli tässä on toi vessan peili. Tossa on jotain purkkeja ja hammasharjat ja lavuaari ja sit siinä on muki ja joku äitin purtilo ja mitäs kaikkea. Paapelaa.